ihmisellä on 5 aistia. Kuuloaisti, näköaisti, hajuaisti, makuaisti ja tuntoaisti. Kuuloaisti. Korvilla voi kuulla. Aallot kuulostavat rauhoittavilta. Television ääni on liian hiljainen. Mutta nyt se on liian kovaa. Musiikki kuulostaa kivalta. Hajuaisti. Nenällä voi haistaa. Puhtaat vaatteet tuoksuvat raikkaalta. Ruoka tuoksuu hyvältä. Kukat tuoksuvat ihanalta. Roskat haisevat pahalta. Likaiset vaatteet haisevat hieltä. Näköaisti. Silmillä voi nähdä. En näe lukea. Nyt näen lukea. Nämä puut näyttävät kauniilta. Oho! Tuo punainen auto näyttää tosi nopealta. Makuaisti. Suulla voi maistaa. Hunaja maistuu makealta. Sipsi maistuu suolaiselta. Sitruna maistuu happamalta. Karkki maistuu kirpeältä. Huono kahvi maistuu karvaalta. Tuntoaisti. Ihmisen iholla on tuntoaisti. Peitto tuntuu pehmeältä. Hiekkapaperi tuntuu karhealta. Veitsi tuntuu terävältä. Au! Sattuu! Pöydän pinta tuntuu sileältä. Penkki tuntuu kovalta. Vesi tuntuu lämpimältä. Kokeillaan käyttää kaikkia aisteja käytännössä. Metsässä kuuluu lintujen laulua. Näen vihreitä kasveja. Sammal tuntuu pehmeältä. Metsä tuoksuu raikkaalta. Nam, mustikka maistuu hyvältä. Nyt on sinun vuoro harjoitella. Mitä kuulet metsässä? Mitä näet metsässä? Mitä voit tuntea metsässä? Mitä voit maistaa metsässä? Mitä voit haistaa metsässä? Suomen kielessä, kun käytetään sanaa kuulla, nähdä, haistaa, maistaa tai tuntea, niin adjektiivi voidaan taivuttaa 2 tavalla. Voin sanoa, että tämä lasi näyttää puhtaalta. Tai lasi näyttää puhtaalle. Puhtaalta, puhtaalle. Tämä
yrtti tuoksuu voimakkaalta. Tai tämä yrtti tuoksuu voimakkaalle.